Se sauna am fach go fiúlanach is imrichte a hánig go lúpa gaan an beelde. He na fáis gan bethe lai ala seo, agus sé na fiúlanich is smua as an dúil go léad a clech go saunas. Ha me cínteach go ré cúteach unio na húverin is smua bha me géri tían go rucke in Júland. Ha me sé tal a chunnech di tí go bhfuil céal go má láte dí alapa a cha rucug sa hócug an na Helsinki. Déon tanne me hora? Dé ach mórak. Se äätöstidach edelliä se on hopdia. Ja tää on yksi Helsingin parhaista saunoista, kun tää on ihan tässä meren lähellä. Ja jokaisen Helsinki-loman pitää sisältää vähintään yksi saunakokemus. Fatah karamse. Voordat kan me verder geen kolofte kutje aan de Love Island. Iets doorheen. Ha misje het wie kan me raken gaan eranig mee. Het je als een hula haatje. Ik heb daar sauna kupit als jou. Joo, eli nyt me lämmitellään täällä saunassa. Lämpötila hipoo 80 astetta ja sitten kun meillä on tarpeeksi lämmin, niin me itse asiassa hypätään tonne veteen. Vill sjokka vill sauna maar vast gaan vehe as een Júland. Joo, Suomessa on tosi vahva saunakulttuuri ja se onkin osa suomalaista identiteettiä, että saunaan tullaan peseytymään, sosialisoimaan, rentoutumaan ja rauhoittumaan. Ja se kertookin paljon, että Suomessa on 5 miljoonaa ihmistä ja 3 miljoonaa saunaa. Häkkeli sauna, se on hullu tunne. Joo, tämän lisäksi on toinen rentoutumisjuttu, mitä sä voisit kokeilla, eli kalsarikännit. Kalsarikännit. Joo, suurin piirtein. Tiesin. Eli se, että sä juot yksin kotona alusvaattesillaan, eikä sulla aikomustakaan mennä ulos. Ämmöstä myöntyinkö pidin uusah määräsin. Sun pitää ehdottomasti kokeilla ennen kuin sä menet takas. Gede hami tyksin taring kalsarikännit. Hän jämme pullach kiintjach ma ruig stjachta voet baltach puishen te voer. Achas jou 4 minutes vallen ze gaan de sauna, ha me tjessel. Ach jou nog, wel ze rutilla hasun. Kylmää. No niin, sit veteen. Kylmää! No! Hij zit half voor deze wezen.